Tässä kello 6 TV-uutiset. 10 ihmistä kuoli ja 3 loukkaantui ampumavälikohtauksessa Kauhajoella. Poliisin toiminta ihmetyttää, ampujaa oli kuulusteltu edellispäivänä. Internetistä on löytynyt epäilyttäviä videoita, joiden uskotaan liittyvän ampumatapaukseen. Kaupunkilaiset ovat kokoontuneet suremaan ammuskelun uhreja. Kauhajoella Etelä-Pohjanmaalla on sattunut vakava ampumavälikohtaus. Palvelualojen oppilaitokseen tunkeutui aamupäivällä miesoppilas, joka ampui useita oppilaita. Ampuja surmasi 9 ihmistä ja ampui lopulta itseään. Lisäksi 1 ihminen loukkaantui vakavasti ja 2 lievemmin. Kauhajoen palvelualojen oppilaitoksesta tuli hälytys hieman ennen 11 aamupäivällä. 22-vuotias koulun miesoppilas oli tullut rakennukseen kommandopipoon pukeutuneena, kävellyt alakerrassa sijaitsevaan luokkahuoneeseen tenttitilaisuuteen ja avannut tulen oppilaita kohti. Aluksi olin työtilassani vaimeita paukahduksia ja pari tyttöä tuli sitten sanoa mulle, että joku mies tunkeutui taloon, että me nyt katsoa mikä siellä on. Ja mä lähdin sitten sinne luokkaa kohti ja näin, että siinä oli musta iso laukku oli käytävällä, mikä on nyt todettu, että ne on räjähteitä täynnä. Ja katoin luokan ikkunasta, niin rupesi luotia tulee niin, että Niko Kookin soras kohti. Ja mä lähdin kiireen vilkkaa vaan sitten pakenin paikalta ja ulkotiloihin. Ja soitiin saman tien hälytyskeskukseen ja poliisi paikalle. Poliisin tullessa paikalle koulussa oli syttynyt tulipaloja ja oppilaitos oli täynnä savua. Poliisin mukaan ampuja surmasi 9 ihmistä. Loukkaantuneiden määrästä ei aluksi saatu tietoa edes sairaaloihin. Kun sieltähän ei potilaita aluksi saatu pois siitä kiinteistöstä, kuulin, että ampujan tulitus ja esti poliisia sinne menemästä, niin me vaan odottelimme tietojen tarkentumista. Ja vasta sitten, kun sinne päästiin kiinteistöön sisälle, niin sitten rupesi selviämään, että siellä uhreja on. Tilanne kesti 1,5 tuntia. Ampuja ampui lopulta itseään päähän. Hänen lisäkseen 1 ihminen sai ampumahaavoja ja terveyskeskuksessa hoidettiin lievemmin loukkuja. Ampuja vietiin sairaalahoitoon, missä hän menehtyi. Ampujan tila oli vakava jo sairaalaan tullessa. Ensimmäinen potilas tuli sitten noin 2:30 aikaa tänne meille ja hänen tilansa on hyvin vakava ja hän on vaikeasti aivoin siis kallovammautunut ja syvästi tajuttomana on. Oppilaitoksessa oli aamupäivällä toistasataa oppilasta, jotka kaikki evakuoitiin. Kauhajoen keskusta eristettiin ja tulipalon loppusammutus kesti useita tunteja. Kauhajoen tapaus aiheutti myös uhkauksia muihin kouluihin. Seinäjoen ammattikorkeakoulun oppilaitokset evakuoitiin iltapäivällä tekstiviestillä tulleiden uhkauksien vuoksi. Uhkaukset osoittautuivat perättömiksi. Tapauksessa on paljon viime vuoden Jokelan koulusurmien piirteitä. Ampuja muun muassa julkaisi internetissä etukäteen videoita ja kuvia tapahtumaan liittyen. Nyt meillä on suora yhteys Kauhajoelle, missä on toimittajamme Päivi Happonen. Päivi, mitkä ovat tunnelmat ja tilanne siellä Kauhajoella tällä hetkellä? Tunnelmat täällä Kauhajoella on erittäin järkyttynyt. Tässä parhaillaan kerääntyy nuorisoa tähän koulun ympärille yhä enemmän ja enemmän. Tässä on koko päivän paikkakuntalaisia seissyt ja vain katsonut tuota koulua ja ihmetellyt tätä tapahtunutta. Minulla on tässä vieressäni Suomen Punaisen Ristin sosiaalipalvelusuunnittelija Tero Hintsa. SPR antaa täällä kriisiapua. Millaista apua te annatte täällä Kauhajoella juuri nyt? Meillä on tänään ollut 42 vapaaehtoista henkisen tuen ja ensiavun tehtävissä. Ensimmäiset jo pikkusalle tunnissa siitä tapahtuneesta ja tällä hetkellä toimitaan useammassa eri pisteessä tässä keskusta-alueella. Montako kriisipistettä teillä on täällä? Meillä on yksi tämmöinen henkisen tuen piste, missä on keskustelu, yksilö- ja ryhmäkeskustelua ollut nyt pitkin päivää. Samalla se on toiminut vapaaehtoisten tukipisteenä. Ja sitten meillä on 2 partioa tässä keskustassa, jutellut lähinnä nuorten, mutta myös muiden apua tarvitsevien kanssa myös tässä pitkin päivää ja jatkuu edelleen nyt 10 asti tämä katupartiotyö. Millaisia keskusteluja olette käyneet? Millaista apua täällä on tarvittu tänään? Ihmiset on ollut tosi järkyttyneitä, että on ollut epätietoisuutta siitä, että mitä on tapahtunut, mitä hyvinkin läheisille ihmisille on tapahtunut ja se on ollut se
on ollut se suurin ehkä avun tarve, että on sitten saanut keskustella ja pikkusen purkaa tuntojaan. Ja osa, jotka on mennyt kotiin, niin on saateltu ja joillekin on myös tarjottu mahdollisuutta, että vapaaehtoiset ovat yönkin sitten paikalla siellä perheiden luona. Kuinka moni henkilö on hakenut apua teiltä tänään täällä Kauhajoella? Nyt me ei ole vielä ehditty laskemaan tilastoa näistä kaikista, kun meillä on ollut useammassa paikassa. Meillä on myös nuorisotalolla on ollut tälläkin hetkellä, siellä on viisi vapaaehtoista yhdessä sitten kaupungin työntekijöiden kanssa, mutta arviolta varmasti puhutaan yli 100 joka tapauksessa, mutta tämä on tosiaan nyt arvio. Miten tilanne jatkuu tästä eteenpäin? Jatkuuko kriisiapu myös huomenna ja lähipäivinä? Jatkuu, että nuorisotalolla tulemme jatkamaan nyt läpi yön. Omalta osaltamme myös päivystystä yhteistyökumppanien kanssa. Ja huomenna se jatkuu myös nuorisotalolla sama päivystys ja sitten tuolla meidän henkisen tuen pisteessä myös sitten jatketaan. Ja nyt tänä iltana sitten tarkemmin päätetään, että mitkä ne toimintamuodot huomenna sitten ovat. Näin siis täällä Kauhajoella annetaan henkistä apua ja tukea kaikille sitä tarvitseville. Kiitoksia Päivi Kauhajoelle. Hallitus kokoontui pääministeri Matti Vanhasen johdolla päivällä erityisistuntoon Kauhajoen ampumatapauksen vuoksi. Sisäministeri Anne Holmlundin mukaan poliisi oli saanut tiedon ampujan tekemistä nettivideoista ja haastatellutkin surmatöiden tekijää aseen hallussapidon takia eilen. Asetta ei kuitenkaan otettu pois mieheltä. Vajaa vuosi Jokelan koulusurmista ja hallitus joutui jälleen iltapäivällä käymään läpi koulusurmia koskevan kriisisuunnitelmansa. Maamme hallitus ilmaisee syvän osanoton järkyttävän surmatyön johdosta. Yhteiskunta tulee järjestämään kaiken tarvittavan kriisiavun uhreille, ampumavälikohtauksen kokeneille ja heidän omaisilleen. Valtio, kaupungit, seurakunnat ja järjestöt ovat käynnistäneet laajan yhteistyön. Kriisin vaikutus ulottuu useiden kuntien alueille, koska oppilaita koulussa on laajalta alueelta. Yllättäen sisäministeri Anne Holmlund kertoi poliisin haastatelleen ampujaa vasta eilen tämän epäilyttävien nettivideoiden takia. Asetta ei kuitenkaan jostain syystä otettu mieheltä pois. Se on kuitenkin varsin selvää, että henkilö on julkaissut tällaisen ampumavideon netissä. Ja tämä on tullut poliisin tietoon ja siihen on välittömästi tartuttu, eli kutsuttu henkilö haastateltavaksi. Häntä ei kuitenkaan tavoitettu välittömästi. Hänet tavoitettiin vasta maanantaina ja silloin haastattelu suoritettiin liittyen tähän videoon. Siinä yhteydessä kuitenkin todettiin, että mitään sellaista perustetta ei ollut, jolla ase pitäisi häneltä ottaa pois tai peruuttaa aselupa. Ja on aivan selvää, että tältä osilta tullaan käymään tarkkaan läpi tämä prosessi ja katsomaan, löytyykö sitten jotakin sellaista, missä olisi pitänyt mahdollisesti toimia toisin. Mikä siis meni pieleen? Virhearvio maksoi 9 ihmisen hengen. Vanhasen mukaan tällaisia tragedioita on vaikea estää. Se vaatii ainakin lisää yhteisöllisyyttä koko Suomeen. Toisin sanoen vastuuta toisista. Tässä mielessä yhteisöllisyyden vahvistaminen yhteiskunnassa yleisesti on minusta se paras tie saada aikaan terveempää käyttäytymistä. Se on pitkä tie ja siihen yhteisöllisyyteen kuuluu myös positiivisella tavalla lähimmäisen vastuu siitä, että jos häiriökäyttäytymistä on, niin siitä sitten keskustellaan, siihen tartutaan. Sosiaali- ja terveysministeriö on perustanut kriisiryhmän, joka koordinoi Kauhajoen tarvitseman sairaanhoidon ja muun kriisiavun tarvetta. Studiossa on sisäministeri Anne Holmlund, tervetuloa. Miten on mahdollista, että poliisi on puhuttanut tätä ampujaa maanantaina, eilen ja sitten päästänyt miehen vapaaksi? No, tämä on asia, joka tietysti pitää selvittää varsin perustellusti, hyvin tarkkaan, koska saamani tiedon mukaan todellakin näin on käynyt. Poliisi on saanut tietoonsa netissä olleet ampumavideot ja sillä perusteella varsin nopealla aikajänteellä ottanut henkilön yhteyttä ja kutsunut hänet haasteltavaksi heti, kun se on ollut mahdollista. Eli tämä on tapahtunut viime maanantaina. Mutta haastattelun perusteella tehdyn arvion mukaan ei ole löytynyt mitään sellaista perustetta, jolla ase olisi otettu pois tai lupa peruutettu. Mikä sellainen peruste sitten olisi voinut olla?
Tämä vaatii tarkemman analysoinnin, koska tässä vaiheessa en pysty sitä yksityiskohtaisesti sanomaan. Tämä selvitetään perusteellisesti. Onko tämä ymmärrettävä niin, että poliisi on kykenemätön tunnistamaan murhaajan, vaikka keskustelee sellaisen kanssa? No tietenkin on erittäin huolestuttavaa, jos tässä yhteydessä, kun suunniteltuun tekoon on näin vähän ollut aikaa, ei ole löytynyt mitään sellaista perustetta. Eli tämä pitää tarkkaan tutkia ja miettiä, onko meillä käytännössä riittävän hyvät valmiudet haastattelun perusteella käydä läpi ihmisen henkistä tilaa ja niitä olosuhteita, missä tällaiseen tekoon päädytään. Eikö nyt voi jo sanoa, että ei ole riittäviä valmiuksia? No ennen kuin tietysti käymme tarkkaan tämän läpi, niin en halua mitään yksityiskohtia enkä lopullisia johtopäätöksiä tässä tehdä, mutta tämän perusteella meidän on varmasti tehtävä myös sitten tarkempi selvitys. Tänä aamuna ja ampuja laittoi IRC-galleriaan viestiin Massacre in Kauhajoki, massamurha Kauhajoella. Menikö tämäkin täysin läpi sormien? Ihan tarkkaan en tiedä, mitkä videot ovat tulleet poliisin tietoon ja varsinkaan missä vaiheessa mikäkin mahdollinen video on tullut sitten tähän lupaharkinnan ja haastattelun yhteyteen. Se varmaan selviää myöhemmin. Kuunnellaan tässä vaiheessa, miten asiaa ja poliisin toimintaa kommentoi poliisiylijohtaja Mikko Paatero. No, poliisin hälytyskellot ovat soineet tämän videon takia, mutta kuten sanoin, en tiedä tällä hetkellä, mitä siinä itse puhuttelussa on tapahtunut ja miten on tähän lopputulokseen päädytty. Me selvitetään se erikseen ja sen jälkeen tiedämme, mitä tapahtuu. Miten arvioitte poliisin toimintaa? Poliisin hälytyskellot ovat soineet, poliisi on puhutellut ampujan ja päästänyt hänet kaupungille aseen kanssa. No, kysymys on siitä nimenomaan, että hän ei ole uhkaillut ketään sillä videolla. Uskoisin, että tätä kautta se logiikka jotenkin tulee, mutta että vaikea sanoa näin tässä tilanteessa haastattelussa voi helposti sanoa, että onko päätös ollut arviointivirhe vai ei, mutta se selvitetään erikseen. Sisäministeri Anne Holmlund, oletteko te valmis myöntämään, että kyseessä oli arviointivirhe? No, siinä tilanteessa, kun olen itse saanut kaiken taustan, mitä tähän liittyy, tähän harkintakysymykseen, niin tulen ottamaan siihen kantaa. Te vastaatte sisäministerinä poliisin toiminnasta. Kannatteko te nyt myös poliittisen vastuun? Oletteko valmis jättämään ministerin tehtävänne tämän vuoksi? No, tällaista vaatimusta kukaan ei minulle ole esittänyt. Jos se esitetään, miten te vastaatte siihen? No, se tulee arvioitavaksi erikseen. Teillä on myös viimeisimmät tiedot tapahtuneesta, myös kuolonuhrien määrästä. Viimeisimmän tiedon mukaan, jonka olen saanut, on kuolonuhrien määrä 11. Tiedämme myös, että ampuja on vuonna 1986 syntynyt mies, kyseisen oppilaitoksen oppilas. Mitä muuta poliisi tietää hänestä ja hänen toiminnastaan? Kovin paljon tietoa tässä vaiheessa tietysti ei ole. Lähinnä nämä nettietettyt videot, jotka olen tässä jo käynyt lävitse ja ovat tulleet esille useampaan otteeseen. Perustiedot liittyen siitä, hän on tänä vuonna kuukausi sitten saanut määräaikaisen aseluvan 22-kaliberiseen pistooliin ja tämä tausta on lähinnä tiedossa hänen kohdallaan. Jokelan surmatöiden yhteydessä puhuttiin tällaisesta yhteiskuntavihasta, ihmisvihasta. Onko tämän ampujan motiiveista mitään tietoa? Motiiveista ei ole tässä vaiheessa tarkempaa tietoa. Jos ajatellaan noita nettivideoita sekä myös niitä oppilaitoksessa syttynyttä tulipaloa, herää kysymys, toimiko? Tästäkään minulla ei ole tarkempaa tietoa. Uskon, että varmasti lähipäivien aikana tämä tulee selviämään. Kuten sanoin, niin tämä on kuin toisinto tuosta Jokelan surmatyöstä viime marraskuulta. Mitä viranomaiset ovat tehneet? Millaista ennaltaehkäisevää työtä tuo Jokelan jälkeen? No, kukin ministeriö on tietysti toiminut omalla tavallaan ja se, mitä olemme sisäasiainministeriössä tehneet, niin selkeästi olemme ohjeistaneet aselupakäytäntöjen yleisohjeiden jalkauttamista ja kouluttamista niiden viranhaltijoiden osalta, jotka käsittelevät aselupia. Eli tässä on erityisesti kiinnitetty huomiota siihen, että arvioidaan mahdollisimman tarkkaan ne henkilöt, jotka muun muassa nuorina hakijoina hakevat ensimmäistä asetta silloin, kun kyseessä on pistooli tai revolverityypin ase ja myös siihen, sopiiko ase siihen tarkoitukseen, jota ilmoitetaan. Eli tältä osin on pyritty ohjeistamaan mahdollisimman tarkkaan myös ne arvioinnit, joita tehdään hakijoiden osalta. Ja henkilökohtainen haastattelu on kaikkein keskeisin kysymys tässä. Ja tämäkin tapaus valitettavasti osoittaa, että silläkin saralla työtä vielä riittää. Sisäministeri Anne Holmlund, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Useista internetpalveluista on löytynyt epäilyttäviä videoita, joiden uskotaan liittyvän Kauhajoen ampumatapaukseen. Niissä nuori mieshenkilö muun muassa harjoittelee ampumista ja esittää uhkailuviestejä. IRC-galleria on Suomen suurin internetyhteisö. IRC-galleriassa epäilyn tiedot ovat olleet jo vuosia. Mukana on ollut muutaman viikon myös ampumakuvia.
Profiili eli tiedot poistettiin galleriasta aamupäivällä heti kun tieto välikohtauksesta tuli. Siitä sitten välittömästi ryhdyttiin itse sitten tutkimaan, että onko kyseinen henkilö mahdollisesti IRC-gallerian käyttäjä, kuten aika suuri osa Suomen 20-vuotiaista on. Ja ampuja löytyikin sitten, tai ampujaksi epäilty henkilö löytyikin sitten palvelusta ja poistettiin hänen profiilinsa ja ilmoitettiin sitten poliisin tietotekniikkarikosyksikölle tästä asiasta. Palveluun rekisteröityneet käyttäjät voivat esitellä valokuviaan ja kommunikoida keskenään. Käyttäjien keski-ikä on noin 20 vuotta. Päivän ajan ulkopuoliset ovat vilkkaasti kommentoineet Kauhajoen tapahtumia. Miten te valvotte galleriassa kirjoittavia? Malli on se, että palvelun jäsenet voi tehdä tällaisia ilmiantoja, joiden perusteella meidän ylläpitäjät sitten voi puuttua epäilyttävään aineistoon ja tarvittaessa sitten tehdään jopa ilmoituksia poliisille. Epäilty ampuja on netissä ilmoittanut iäkseen 22 vuotta ja asuinpaikakseen Kauhajoki. Hän kertoo olevansa yksin asuva sinkku ja opiskelija. IRC-galleriassa hän on kuulunut yhteisöön nimeltä Misantropia eli ihmisviha. Kiinnostuksen kohteita ovat tietokoneet, aseet, seksi ja olut. Mikä on teidän mielestänne eri sivustoja ylläpitävien vastuu tämänkaltaisissa murhenäytelmissä? No, kyllä ne vastuuhenkilöt löytyy ihan muualta, että peräänkuuluttaisin taas sitä, että nuorten mielenterveystyöllä olisi syytä saada lisämäärärahoja, että kuinka monta tällaista tapausta tarvitaan ennen kuin sitä rahaa rupeaa löytymään. Ampumavälikohtaus on järkyttänyt syvästi kauhajokisia. Koko kaupunki on hiljentynyt suremaan. Kaduilla on muuten poikkeuksellisen autiota, mutta moni on kokoontunut suremaan ammuskelun uhreja välikohtauksen tapahtumapaikaksi joutuneen koulun lähelle. Ampumavälikohtaus on pysäyttänyt pienen eteläpohjalaisen kaupungin elämän. Kauhajokilaiset ovat yhtä aikaa sekä hämmästyneitä että järkyttyneitä. Noora Koivuniemi ja Mira Kittilä olivat läheisessä koulussa, kun ampumavälikohtaus sattui. Miltä teistä tuntuu, kun täällä teidän omalla paikkakunnalla tapahtuu tällaista? No aika järkyttävää, ettei kyllä oikeastikaan uskoisi, että tällaisessa pienessä paikassa tapahtuu tällaista. Sulla oli tuttuja tuolla koulussa? Joo, 2 opettajaa. Mitä heille kuuluu nyt? No en mä oikein kysellyt tai äiti on vain soittanut niille, mutta... He on kunnossa tällä hetkellä? Joo. Kyllä. Tuleeko teille jotenkin turvaton olo nyt sitten mennä omaan kouluun, kun tämmöistä tapahtuu tässä ihan lähellä oppilaitoksessa? No en mä oikein tiedä. Ehkä vähän, mutta ei sillä lailla mitenkään. Kauhajoen kaduilla on poikkeuksellisen hiljaista. Kaupungin kaikki koulut sulkivat ovensa päivällä tapahtuneen johdosta. Kaikki eivät kuitenkaan ole vetäytyneet kotiin. Erityisesti nuoret ovat kokoontuneet suremaan ammuskelun uhreja koulun ympärillä. Kauhajokilaisilla on tarjolla runsaasti henkistä apua ja muuta tukea. Muun muassa Punaisen Ristin toimintakeskus Kauhajoen keskustassa on avannut ovensa. Sinne voidaan tarpeen vaatiessa perustaa turvapaikka nuorille, jotka haluavat keskustella tapahtuneesta. Annettiinko teille jotakin tämmöistä keskusteluapua tänä päivänä ja onko teille kerrottu, että te voitte keskustella asiantuntijoiden kanssa? No kyllä koulussa vähän keskusteltiin, mutta niin ei sitä silleen hirveästi, että jos halusi keskustella, niin sitten sai keskustella vielä enemmän. Kauhajoella on alkanut 6 poliisin tiedotustilaisuus, jossa on paikalla toimittajamme Paula Näyhä. Paula, mitä poliisi on kertonut tuossa tiedotustilaisuudessa? No, tiedotustilaisuus pääsi alkamaan täällä vasta 6:10, eli hieman myöhässä ja sen takia ei hirveästi vielä ole kerrottavaa. Toistaiseksi on kerrottu se, poliisi on vahvistanut, että uhrien määrä on nyt noussut. Niitä uhreja on 10 ja lisäksi 1 on vakavasti loukkaantunut ja lisäksi ampuja itse on kuollut tekemiinsä vammoihin. Poliisi on toistaiseksi ollut täällä äänessä. Täällä on myös pelastuslaitoksen edustajia ja ministeri Risikko. Onko Paula tuosta... Poliisi on kertonut sen, että se toimi erittäin nopeasti ja yritti päästä tänne ammuskelualueelle äkkiä ja sen seurauksena myös poliisia kohti ammuttiin 3-4 laukausta. Tämän hetken tietoimme mukaan tuo epävarma tilanne kesti 1,5 tuntia. Onko siitä tapahtumien varsinaisesta kulusta tullut mitään uutta tarkempaa tietoa? No, varsinaisesti yksityiskohtia ei ole vielä tiedossa. Kuten sanoin, niin tämä tiedotustilaisuus pääsi alkamaan sen verran myöhässä, että juuri nyt parhaillaan olemme siirtymässä siihen vaiheeseen, että kenttäjohtaja kertoo, miten kaikki paikan päällä eteni. Toistaiseksi on korostettu sitä, että hälytys tuli hieman ennen
kello 11 ja sen jälkeen paikalle hälytettiin joukkoja paitsi ympäri maakuntaa, niin myös Helsingistä ja myös karhuryhmä tuli paikalle. Paula, kiitoksia sinne Kauhajoelle. Kuulemme seuraavissa lähetyksissämme tarkempia tietoja sitten tuosta poliisin tiedotustilaisuudesta ja varmaankin myös ampujan motiivit ovat yksi mielenkiintoinen asia, joka kenties tulee esille noissa poliisin kertomisissa. Ja tarkennetaan vielä tuosta kuolonuhrien määrästä, kuten sisäministeri Anne Holmlund äsken kertoi, tämän hetken tieto kuolonuhrien määrästä olisi jo 11. Tämä Kauhajoen koulusurma oli jo toinen Suomen koulussa tapahtunut ampumavälikohtaus vuoden aikana. Viime vuoden marraskuussa 18-vuotias lukiolainen ampui Tuusulassa Jokelan koulussa 8 henkilöä ja itsensä. Tekijä oli varoittanut etukäteen tulevasta verityöstä internetin sivustoilla. Marraskuun 7. päivä vuonna 2007 rikkoi tuusulalaisen maalaisidyllin. Jokelan koulun oma oppilas, 18-vuotias lukiolainen, toteutti uhkauksensa. Tekijä saapui kouluun hieman ennen puoltapäivää ja aloitti välittömästi silmittömän ammuskelun käsiaseella. Välikohtaus kesti yli 2 tuntia. Tekijä ampui kuoliaaksi 6 koulutoveriaan, terveydenhoitajan ja rehtorin. Lopuksi hän ampui itseään ja kuoli muutaman tunnin kuluttua sairaalassa. Mielenterveydellisistä ongelmista kärsinyt tekijä oli esitellyt itseään ja väkivaltaista käytöstään internetissä jo pitkään. Viimeisen kerran hän päivitti nettisivujaan juuri ennen surmapaikalle lähtemistään. Surmaajan näyttävä julkinen toiminta sai myös muutkin nettisivut pullistelemaan vastaavanlaisista uhkauksista. Nyt Kauhajoen myötä jokelalaisten haavat on revitty uudelleen auki. Kunta tekee sen, minkä pystyy nuorten auttamiseksi. Olemme sitten myöskin määränneet Jokelaan kriisityöryhmiä varmuuden vuoksi, psykososiaalisen työn asiantuntijoita. Ja vielä sitten nuorisotilaa eli Monaria pidämme auki kello 10 tänään ja siellä on myöskin keskusteluapua nuorille, jos tarvitaan ja varmasti tarvitaan. Jokelan tragedia herätti heti kysymyksiä paitsi aselaeista, myös Suomen nuorisopsykiatrian nykyisestä tilasta. Parannettavaa on paljon, se todettiin tuoreeltaan. Käytännössä opetukset tahtoivat unohtua pahimman kohun hälvettyä. Nyt esimerkiksi valtio on ollut jo vähentämässä Jokelan jälkihoidon tukea. Myös tasavallan presidentti Tarja Halonen on ilmaissut osanottonsa Kauhajoen ampumavälikohtauksen johdosta. New Yorkissa YK:n yleiskokouksessa oleva Halonen sanoi tiedotteessaan, että uutinen ampumavälikohtauksesta oli järkyttävä ja surullinen. Halonen on huolissaan kehityksestä, jonka seurauksena Suomessa joudutaan jo toisen kerran vuoden aikana kokemaan traaginen ampumavälikohtaus. Presidentti aikoo keskustella asiasta myös pääministerin kanssa. Kauhajoen ampumavälikohtaus on uusi jatkuva.